Mitä etuja tässä Crypto.comin Visa-kortissa on, joka nykyään maksaa 4500 euroa? Mä oon ottanut tästä steikin pois ja mä tuun kertoo, että mihin mä aion päivittää seuraavaksi. Vihreä korttihan maksoi ennen 3500 euroa, mutta nyt se on noussut 4500 euroa, että se saattaa. Nyt siinä on tosin 3,5% cashback, eli kaikki mitä sä ostat, niin sä saat 3,5% takaisin. Siinä on myös Netflix ja Spotify, saat ne rahat takaisin kryptoina, kun sä ostat esimerkiksi tuolla kortilla. Mutta se on vaan 6 kuukautta. Sulla on Unlimited Access AirPod Longe ja näköjään on tulossa 5% cashback, jossa varaat matkoja tuolla kortilla. Ja sä saat myös tuolla steikille 4% vuosittaisen tuoton. Mutta se mihin mä ajattelin päivittää on tää alempi eli Ruby-taso. Tässäkin tulee metallikortti yhtä lailla kuin esimerkiksi tuo vihreä. Siinä tulee 6 kuukauden Spotify takaisin ja sekin on 6 kuukautta vaan. Ja tämän kortin saa 4,5 eurolla steikillä. Mun mielestä se on paljon valuable, kun miettii, että siinä on 2% cashback ja se on 1,5% siis vähemmän. Mutta on se niin kuin paljon vähempi se steikkikin siihen. Jos haluat hommat tämmöisen kortin tai tuo alemma, niin linkki löytyy tuolta meikäläisen profiilin biosta. Tuet samalla mun tekemistä. Mitä te haluaisitte tietää tästä Crypto.comin Visasta? Mä oon kuitenkin käyttänyt 4 vuotta.